Tervetuloa seuraamaan mun siivouspäivää. Aloitetaan keittiöstä, ekana tiskikoneen tyhjennys ja sit päästäänkin mun lempipuuhan pari eri liedenpuhistukseen. Tässä mulla on käytössä Candlelight Storen siivoussaippua, joka on siis ehkä maailman monipuolisin tuote. Tällä yhdellä pienellä saippuapalalla sä voit siivota melkein kaiken sun kotona ja tätä pystyy käyttämään niin sienen kuin siivousliinankin kanssa. Sitten olikin tiskialtaan vuoro, laitoin tiskit koneeseen ja pesintä altaan. Sitten vaan tavarat paikoilleen ja päästäänkin jo kylpyhuoneen pariin. Täällä olikin jo taas pieni kaos syntynyt. Ekana laitoin pyyhkit pois ja siivosin turhat tavarat lattialta ja sit pyyhin pinnat. Tässäkin mulla on käytössä siivoussaippua. Sitä mä käytin kaikille pinnoille ja myöskin peilille. Sitten seuraavana vuorossa oli makkari ja lakanoiden vaihto. Petauspatja kaipasi vähän raikastusta, niin siihen käytin imurointipuuteria. Tän annoin vaikuttaa noin tunnin ja imuroin pois. Sitten puhtaat lakanat tilalle ja vanhat pyykkiin. Ja tästä on sanonut jo aiemminkin, mutta tässä on maailman paras pyykkietikka. Mun mielestä vaan millään mulla aineella ei tule yhtä hyvän tuoksusta ja raikasta pyykkiä kuin tolla. No sit vielä imurointi ja lattioiden moppaus. Moppaukseen käytin siivoussaippua raastetta. Raastetta voi ostaa tommosenaan, tai sit sitä voi tehdä itse siitä siivoussaippua palasta. Siivous on jo melkein tehty, mutta vielä viimeinen ja paras osuus odottaa. Eli pitää laittaa kynttilät palaamaan aina puhtaaseen kotiin. Kaikki videolla näkyvät tuotteet ja paljon muuta löytyy Candlelight Storen verkkokaupasta. Käydään siis kurkkaamassa. Ja tässä voisi muuten olla hyvä lahjavinkki tulevaan juhlakauteenkin.